Terve kaikille. Tolko koulu läksyssä takosopäivänä. Päivä on maanantai ja tauhan. Sekin näitä vuonna. Ja sen meidän miestenessä. Ja käymme sen mehden läpi. Ja tein, että on ja perhe on koko mehdellä. Seuraava kynä ja sitten meillä kumia taikka kirjoittaa taikka kuulossa taikkuva taikku mies jossain iässä. Seuraava mies karjatieteen kuulossa päivänä majataja launioissa. Majataja tuomessa. Tokkomme herre, toko päivä ja tokkomme hissä. Tokkomme hissä, mehän hänellä pehuutta. Hänellä pohjetta ja sillä soittaa mahdollista. Kysy onnistu.